Joo, tähän kiiputettiin vielä yksi rukousaihe, eli rukoillaan tämän saman tien. Rukouspyyntö 28-vuotiaan miehen puolesta, jolla alkaa syöpähoidot tiistaina. Että Herra koskettaisi parantavalla voimalla ja ennen kaikkea, että hän pelastuisi. Jeesus, me ollaan tässä sun edessäsi pyydetään, että sä tätäkin ihmistä Herra armahtaisit ja koskettaisit ja parantaisit. Kiitetty olkoon silloin ensin. Kiitos Jeesus, että saamme jättää meidät sinun väkevän kätesi alle. Aamen. Aamen. Tuosta tuli mieleen, että jotkut ajattelee, että rukouksen kuuluisi olla pitkä. No, joskus omassa siihen aikaan, kun olin tuolla Lahdessa vielä, niin jotkut esirukoilijat, niin kun mä olin rukoilijana 3-4 puolesta, niin ne jatkoi sen ensimmäisen kanssa vielä. Mä ajattelin, että on niillä asioita Jumalalle. Et silloin kun ylivainio täällä pyörii ja sairaita paremmin kosotti, se oli 2-3 lausetta, kun Niilo sanoi. Ja se oli siinä. Ei meitä monisanaisuuden tähden kuulla, mutta en mä nyt ketään moiti, älkää silleen ajattele. Jostain syystä mulla sellainen aihe laskeutui sydämelle tähän, kun mikä ero on uskomisella ja Kristuksen seuraamisen. Raamattu on puhunut paljon uskosta Jeesukseen. Mutta uskoa on hyvin monenlaista tasoa. Monet asiat on teille tuttuja, mutta minä kertaan niitä. Joku ajattelee, varsinkin tuolla Venäjällä kun liikkui, kun siellä oli virallisena uskontona vuosikymmeniä ateismi, jossa kiellettiin Jumalan olemassaolo, niin ne monet ihmiset ajattelivat, että he ovat uskovaisia sen tähden, että he uskovat, että Jumala on olemassa. Kuitenkin Jaakobin kirjeessä sanotaan tämä, että sinä uskot, että Jumala on yksi, ja sitten sanotaan, siinä teet oikein. On sekin jo puoli askelta eteenpäin. Mutta sitten tässä jatkuu, että kyllä riivaajatkin sen uskovat. Ei se usko ole sen kummempaa silloin, kuin mikä riivaajillakin on. Sitten on uskoa, että Jeesus on Jumalan poika. Jälleen kerran. Täällä Matteus 8, niin sanotaan tällä lailla, siellä oli eräs kaveri, joka oli tai itse asiassa heitä oli kaksikin siellä. Ja nämä sitten olivat sellaisia, jotka olivat vihollisen valloissa. Ja nyt sanotaan näin, että ne vihollisen henget sanoivat Jeesukselle, että mitä sinä olet tullut meitä vaivaamaan, sinä Jumalan poika. Siis siellä vihollisen henkivallatkin uskoivat, että Jeesus on Jumalan poika. Mutta tuskin sekä usko pelasti. Ja nämä lisäksi rukoili. Nämä henkivallat. Se oli se tapaus, kun sitten ne pyysivät, ettei Jeesus ajaisi heitä syvyyteen, vaan lähestyä olevan sikahammaa. He pyysivät ja rukoilivat Jeesusta. Riivaajat, henkivallat, pimeyden henkivallat. Jeesus kuuli jopa tämän rukouksen. He saivat rukous vastaan.
Jeesus ei ajanut teitä syvyyteen, vaan ajoi todellakin siihen sikalomaan. Nyt täällä Raamatussa on myöskin eräs mies, josta ei kyllä kerrota, mitä sitten myöhemmin tapahtui. Joidenkin kohdalta kerrotaan, kun Jeesus oli heitä kohdannut. Se oli se sokeana syntynyt mies. Ja nyt sitten fariseukset pompottaa sitä miestä edes takaisin ja yrittää saada selville, että miten hän parani ja käyttikö Jeesus jotain noituutta tai jotain muuta siihen. Sellaista puhetta muuten Talmudissa, juutalaisten Raamatun selityskirjassa, tai ei muistaakseni Talmudissa, mutta eräs toisessa väitetään, myönnetään tietystikin ihmeitä, mutta että hän teki niitä pimeyden henkivaltojen voimalla, ja kyllä hän Raamatun sanoi, että hän sanoi, että Belzebubin voimalla se ajaa ulos. No, sitten tämä mies, joka oli parantunut, sanoi, että jos hän ei olisi Jumalasta, ei hän voisi mitään tehdä, ja sitten ajoi hänen pihalliseen. No, tämän jälkeen hän kohtaa Jeesuksen, ja siellä Johannes 9.35 sanotaan, että Jeesus sai kuulla heidän ajaneen hänet ulos. Ja hänet tavatessaan hän sanoi hänelle, uskotko sinä Jumalan poika? Ja nyt hän sanoi, että Herra, vaan hän on, että minä hänen uskoisin. Jeesus sanoi, että hän on se, joka sinun kanssasi puhuu, eli hän itse, Jeesus itse. Niin hän sanoi, Herra, minä uskon, ja hän kumartaa erukoilijalta. No ei sanota, mitä sitten sen jälkeen tapahtui, mutta tähän pisteeseen asti tämä mies ei ollut uskonut yhtään sen enempää kuin ne keräsalaisen sikajutun riivoja hengen olivat uskoneet tämän saman kapitan. Siis vielä sekään, että ihminen uskoo, että Jeesus on Jumalan poika ja jopa rukoilee, että ei pelasta. Muuten on kyllä totta, että Herra voi kuulla jumalattoman rukouksia tai sellaisen, joka ei ole uskossa, sanotaan nätimmin. Mä muistan omassa elämässäni, kun meikäläinen nyt ei ollut uskoon päinkään. Ja sitten mulla toi koulunkäynti oli tahmeeta. Mä kävin lukioonkin 5 vuotta, mä jäin ensimmäiselle lukioluokalle Keski-Järvellä 5.4 ja 6.4 ja sitten vielä toisenkin kerran, mutta sitten oli jo selvää parannusta, mä jäin luokalle 5.8 ja 4.4. No sitten mä vaihdoin koulua, koska päästä kerroin oli jo mennyt. Tiesin, että tässä koulussa mulla ei ole mitään mahdollisuuksia. Mä jäin jopa bändistä pois, mähän soitin rockia siihen aikaan. Ja itse asiassa kun bändi meni tauolle vuodeksi. Ja ihan mun opintojen tähden mä ryhdistäydyin. Ja 2 vuotta siinä meni. Mutta mulla oli akilleen kantapäänä toi englanti. Mä olin hyvä ruotsin kieli, mutta tiesin tästä pärjää. Mutta englanti oli, että se oli vielä joulutodistuksessakin vitonen. Ja mä huolestutti se, että saanko mä sen läpi ylioppilaskirjoituksissa. Ja silloin mä ekan kerran tosissaan rukoilin. Muistan ihan sen paikankin. Mä kävelin erästä pitkää mäkeä ylös siellä Lahdessa, mikä johti Kivistönmäelle. Ja siinä puoliriitteessä, johon muuten baptistien rukoushuone tuli myöhemmin sinne samaan kohtaan. Tosin ei ole enää siinä, mutta oli pitkän aikaa. Ja siinä mä sanoin tämmöisen rukouksen. Että Herra, sinä, jota ne uskovat, että rukoilee.
mä en ole vaivannut sua. Niin sopeisiko nyt tämä tällä kertaa, että auttaisit tässä asiassa? Mä pidin sen niin kuin etuna, ettei ole vaivannut Herraa. Mä kirjoitin laudalta. Jäi vaan kiittämättä sitten. Mutta silloin oma jälkeen sitten kun uskoon. Siihen meni vielä joitain vuosia tuosta. Niin kyllä mäkin uskoin Jeesukseen ja rukoilinkin, että hän auttoi. Mutta ei voi sanoa, että mä olin pelastettu ollut. Enkä ollut matkalla taivaaseen, vaan oli matkalla kadotukseen. Edelleenkin näistä kaikista huolimatta. No sitten on uskoa, joka johtaa siihen asti, että haluaa vastaanottaa Jeesuksen. Täällä sanotaan Johanneksen evankeliumin 1 ja 12. Tällä lailla kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman, tai joskin voi kääntää vallan, tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen. Nyt on siis sitä uskoa Jeesukseen, että halutaan vastaanottaa Jeesuksen. Ja tällainen usko, niin kuin täällä sanotaan, että he ei ole syntynyt miehen tahdosta, vaan Jumalasta. Toisin sanoen, he ovat uudesti syntyneet ylhäältä. Niin kuin Jeesus sanoi siellä sitten kolmannessa luvussa, jakeessa 3, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Mutta silti näistä uudesti syntyneistäkään eivät suinkaan kaikki pääse perille. Tämä hebrealaiskirjeen kirjoittaja, itse asiassa koko hebrealaiskirje on tätä silmällä pitää kirjoittaa. Hän sanoo täällä, että koska siis lupaus päästä hänen lepoonsa vielä pysyy varmana, ettei vain havaittaisi kenenkään teistä, siis uskovista, jääneen taipaan. Kun ajattelee, kuin monia, silloin mäkin tulin uskoon siinä niin sanotussa hippiherätyksessä, Jeesus-herätykseksi sitä myös kutsuttiin, se oli siinä 70-luvun alkupuolella, josta esimerkiksi tämä elokuva Jesus Revolution kertoo, oli muuten aika nostalgista katsella sitä, koska itse siinä herätyksessä tullut uskoon. Esimerkiksi Turussa siinä talvena, jolloin minä tulin uskoon, laskettiin ulemme 300 nuorta uskoon. Repi käynyt siinä. Niin. Tai samaan aikaan Porissa Ylijälän Pentti 3 vuodessa kastoi 200 uskoon. Siellä oli Eskola Olavin joukossa. Tunti Olavin kanssa mahdollisesti jopa samana päivänä uskoon, mutta sanoisin, mä kun en pannut sitä päivää allakkaan, vaan mä en sovistanut allakkaan. Tiedän, että monesko päivä helmikuuta se oli, mutta alkupäivässä, niin kuin Olavin. Joo, niistä tyypeistä, joita silloin tuli uskoon, on harmillisen iso joukko jäänyt taipaleelle, eivätkä tänään ole uskossa. Jopa se kaveri, kenen kautta mä tulin uskoon, niin se luopui. Ja joku vuosi sitten hän sairasti parantumatonta syöpää ja minä sitten menin hänen luokseen. Ja sanoin, kun mä sanoin, että
vasta täytyisi varmaan panna nyt tämä taivasasia kuntoon, kun tämä asia on tällaisesti. Niin se sanoi, että no eihän tiedä uskoako hän koko taivaaseen. Mutta sitten mä kerroin muutamista kokemuksista niin hänelle. Hän tiesi asiat kyllä, koska hän oli ollut uskossa. No, siinä ei tapahtunut vielä mitään, mutta sitten kuulin hautajaisissa, että yksi ei-uskova kaveri oli käynyt häntä moikkaamassa, oliko se 4 päivää ennen kuolemaa, ja sitten se kaveri sanoi, että hän joutuu käymään reissussa, mutta hän tulee viikon päästä kattoo taas sairaalaan. Tämä kaveri sanoi, että et sä enää tarvitse tulla. Mä oon silloin jo taivaassa. Ja siitä mä päättelin, että se sittenkin pääsi uskomaan, että taivas on totta. Ja koska hän tiesi asiat, miten sinne mennään, niin varmasti se mukaan tuli. Nyt sitten, no onhan täällä vielä se kylväjä vertauskin, niin siellä oli se heti tiepuoleen kylvetty sana, niin se ei niin päässyt edes oralle. Vihollinen vei sen heti mennessään ihmisten sydämistä niin, että ei päässyt uskoonkaan. Mutta sitten oli niitä, jotka ilolla ottivat vastaan sanan, ja se sana jopa nousi oralle. Eli kyllä ne oli uskoon tullut. Jotain kasvua rupesi tulemaan sitä. Mutta kun vaikeudet tuli ja painot ja muut tällaiset, niin he luopuivat. Toisin sanoen, ei sekään, että uskoo edes sillä tavalla, mikä johtaa Kristuksen vastaanottamiseen, takaa vielä, että pääsee perille. Nyt usko, joka johtaa perille, siitä ilmestyskirja meille puhuu 14. luvussa. Täytyy myöskin muistaa, että sana usko sekä kreikan pistis että hebrea emunaa, jotka puhuvat tarkoittaa uskoa, niin tarkoittavat myös uskollisuutta. Ja nyt on siis olemassa sellaista uskoa, joka johtaa Kristuksen vastaanottamiseen, mutta johtaa myös siihen, että vaikka pää lyötäisi irti, niin se usko pysyy. Ja se on se usko, joka vie perille. Täällä sanotaan näin, että ilmestyskirjan 14 jakeessa 3, että siellä oli sellainen porukka, että he veisasivat uutta virttä valtaistuimen edessä, 4 olennon ja vanhinten edessä. He olivat päässeet perille, eikö niin? Ja nyt sanotaan, että 4 jälkeen puolivälistä lukien, nämä ovat ne, jotka seuraavat karitsaa, mihin ikinä hän menee. Nämä ovat ostetut ihmisistä esikoisiksi Jumalalle ja Karitsalle. Ja sitten sanotaan mielenkiintoisesti, eikä heidän sivussaan ole valhetta havaittu, ne ovat tahrattomat. Ja nyt tämä ilmaisee meille ensinkin, että ei tämä tarkoita sitä, etteivätkö he olisi koskaan langenneet mihinkään. Ja sen takia olivat tahrattomat. Vaan edelleenkin se on sellaisella tavalla, niin kuin vaikkapa 1 Johannes 1:7 sanoi, että Jeesuksen veri puhdistaa kaikista synnistä. Ja Herra on uskollinen ja vanhurskas, joka antaa anteeksi ja puhdistaa.
siis tämän Jeesuksen veren tähden tulleet tahdattomiksi sellaisella tavalla, että Jumala ei yksinkertaisesti muistanut enää, mitä he olivat tehneet väärin. Hebrealaiskirjassa, no anteeksi, että se on niin syvällinen asia, niin kuin täällä hebrealaiskirja 10 sanoo, heidän syntejänsä 17 jae ja laittomuuksiansa en minä enää muista. Ei vaikka itse muistuttaisi Jumalaa moneen kertaan ja jotkut muuten tekeekin sitä. Ne kun ei antaneet itselleenkään anteeksi, niin ne muistuttaa Jumalallekin, että kun tuli tehty sellainenkin asia, niin aina vaan sitä sitten painetaan päälle sitä asiaa. Ja Jumala vaan vastaa, kumma juttu, kun en muista yhtään. Milloin semmoinen tapahtuu, mä en muista. Jumala, kun on kaikkivaltias, niin se pystyy ruveta muistamattomaksi. Ja se, ajatelkaa nyt vähän. Mieti nyt kaikki rötöksessä oikein ja lankemuksessa ja tappiossa ja epäonnistumisessa ja syntis ja kaikki. Jos Jeesuksen veri on saanut ne käsitellä, niin sinä olet tahraton. Ei ole niin, etteikö nämä ollut valehdelleet koskaan, koska Raamattu sanoo, että kaikki ihmiset on valehtelijoita. Mutta sanotaan, ei, heidän suussaan ole valhetta havaittu. No kyllä, jos sitä olisi kysynyt joltain lähimmäiseltä ihmiseltä siinä, että onko se ikinä valehdellut, on. Mutta Jumala sanoo, ei ole havaittu. Miettikää pikkasen. Mutta keitä nämä ovat? Nämä ovat ne, jotka seuraavat Karitsaa, mihin ikinä hän menee. Se on sellainen asia, että on uskoa, joka johtaa Jeesuksen vastaanottamiseen. Ja uskoa, joka johtaa siihen, että ihminen rupeaa tosissaan seuraamaan Jeesusta. On paljon ihmisiä vapaiden suhteen seurakunnissa, joista voi sanoa, että he uskovat. Ja he ovat jossain kohtaa vastaanottaneet Jeesuksen. Mutta voi yhtä hyvin sanoa, että ennen nyt kyllä erikoisemmin seuraa Jeesusta. No. Se ei vie perille. Oletko sinä ihminen, joka uskot, jonka synnin veri on pessy ja joka seuraat Jeesusta. Voit sanoa, että sä seuraat Jeesusta. Jopa niin, että mihin ikinä hän menee. Toisin sanoen, hän meitä kuljettaa. Mikä Jumala on puhdistanut, niin kuin sanoin äsken, hän ei muista enää rikkomuksia. Ja sen tähden pääsy sinne perille, hebrealaiskirjeen 10.19 sanoo, että meillä on pääsy kaikkein pyhimpään, se on sinne taivaalliseen kaikkein pyhimpään, Jeesuksen veren kautta. Tässä matkalla nekin, jotka seuraavat Jeesusta, kyllä niilläkin erehdyksiä tulee. Mutta ajatelkaa vaikka vanhan testamentin langenneita, niitä, jotka ovat oikein törkeällä tavalla langenneet, niin teistä ei ole kukaan, luulisi. Ajatellaan niinkin sellaistakin kaveria kuin Daavid.
Niin mitä se Daavid teki? Se lankesi naapurin vainoon ja peittääkseen järkensä tapatti sen naapurin vainon miehen. Daavid, tämä urskas Daavid, kenen psalmeja ja Raamattu turvaksi täällä, hän teki tämän. No nyt sitten jälkeenpäin, siellähän sitten profeetta Naatan tulee Daavidin tykö paljastaa tämän asian ja Daavid tekee parannusta ja Naatan sanoo sen, että syntisi annetaan sinulle anteeksi. Niin miten Jumala näkee sitten Daavidin myöhemmin esimerkiksi Uuden testamentin sivuilla? Apostolien 13.22 sanoo tällä tavalla. Mutta Jumala pani viralta Saulin siis ja herätti heille kuninkaaksi Daavidin, josta hän todisti ja sanoi, minä olen löytänyt Daavidin Iisaan pojan sydämeni mukaisen miehen, joka on tekevä kaikessa minun tahtoni. Jumala ei muistanut Daavidin kohdalla enää mitään muuta kuin ne kohdat, joissa hän oli tehnyt Jumalan tahdon. Kaikessa. Ajattelkaa vähän. Tämä on sitä armon syvyyttä nyt. Tai sitten, kyllä mä oon kuullut monta saarnaa Lootista puhuttavaa, ja Lootista ei niissä tapauksissa yleensä puhuttu myönteisesti. Kyllä ne törkkyi aika raskaasti. Mutta kuitenkin Raamatussa sanotaan, Pietarin toinen kirje ja toinen luku ja jakeet 7-8. Tässä Pietari puhuu, kuitenkin hän pelasti hurskaan Lootin. Mä sanon, että se edustaa niitä puolisydämisiä uskovia Lootin. Hurskaan Lootin, jota rietasten vaellus kirstaudessa vaivasi. Tuo hurskas mies kiusaa kuin hurskaassa sielussansa. Kaikki muu oli unohdettu. Kaikki muu oli unohdettu. Jeesuksen perentää. Sen takia apostolien 10.15 sanotaan, minkä Jumala on puhdistanut, sitä älä sinä sano epäpyhäksi tai saastaiseksi. Aamen. Joo. Meidänkin pitäisi nähdä toisiin vähän tässä valossa. Me ollaan aika hyviä muistamaan niitä asioita, mitkä Jumala on unohtanut. No nyt sitten tämä Jeesuksen seuraaminen, palaamme siihen aiheeseen, mitä se on. Ensinkin hyvin yksinkertaista, että Jeesuksen seuraamiseen liittyy se, että me pyrimme pysymään siinä elämässämme, mitä Jeesus on opettanut. Tässä sanotaan esimerkiksi näin, toinen Johanneksen kirje, siis toinen, jae 8 siinä luku. Ottakaa vaari itsestänne, ette te menetä sitä, mikä me olemme työllämme aikaan saaneet, vaan että saatte täyden vaan. Siis nyt varoitetaan, että sen voi menettää. Ja sitten sanotaan, että kuka ikinä menee edemmäksi eikä pysy Kristuksen opetuksessa. Tässä sanotaan opissa, että se didache-sana on siis opetus. Hänellä ei ole Jumalaa, mutta joka siinä opetuksessa pysyy, hänellä on sekä isä että poika. Kyllä tämä on selvä kuin pläkki, että jos me sanomme seuraavamme Jeesusta, niin
me otamme huomioon kaikessa elämässämme sen, mitä hän on opettanut. Eiks niin? Se on sitten eri asia, kuin hyvin me onnistumme siinä. Jumala katsoo sydämeen. Mutta me emme voi ajatella niin, että ei silloin niin väliä. Jos sä siinä mielenlaadussa oot, sinä et ole Jeesuksen seuraaja. Nythän tässä sanotaan, ettei mene edemmäksi. Ja sitten yksi korinttalaisten 4:6 sanoi, että ei yli sen, mikä on kirjoitettu. Niin kyllä meidän täytyy pysyä siinä, mikä kirjoituksissa on ilmoitettu. Eiks niin? Herra, minuakin varjelkoon siinä. Se mennään edemmäksi tai yli kirjoitusta, niin me astumme silloin ihmisten mielipiteiden alueelle. Mutta Jumala ei ole yhtään kiinnostunut ihmisten mielipiteistä. Päinvastoin Jeesus sanoi, että ihmisopit pitää juuri meidän repiä pois. Mä sain kovan koulun siitä asiasta jo silloin, kun ennen kuin tuli edes uskoa. Mä oon täällä varmaan kertonut ja olenkin, mutta kertomus on opinnon äiti ja mulle, jos ei muille, niin mulle itselleni. Kun en ollut uskossa ja mä niitä ensimmäisiä kertoja, kun Jumala rupesi lähestyä mua. Ja siitä ei sitten niin kauhean kauan mennyt enää, että mä tulin uskoon. Kyllä se aina niin päin, että Jumala lähestyy meitä ennen kuin me lähestymään. Mä kun olin sellainen puolihippi ja rokkimiehiä ollut ja näin, niin silloin oli muotia niin sanottu psykedeellinen runous. Ja mäkin sitten ajattelin harrastaa sitä ja sehän oli suunnilleen sitä, että mitä vaan mielipuolisempi juttuja keksii, niin sen psykedeellisempää se on. Mä ajattelin, että mistä mä saan yhtään sen hyvän virikkeen tähän. Ja tuli mieleen, kun mulla oli ollut semmoinen uskonopettaja, joka luetutti meille ilmestyskirjaa. En tiedä, mikä älyvälänä se oli. Ehkä se oli pikkusen vaikea tekusta meille. Ja mä muistelin, että se oli ihan sekava. Sieltä voi löytyä joku hieno inspiraatio. Niin mulla sattui olemaan Raamattu. Mä olin just saanut sen jolta. Ajattelin, että läräsin sitä, että ilmestyskirjaa ja tulin siihen 4 hevosen kohdalle kuudennes tullut. No tässä se on. Ja sitten mä lueskelin sitä, että ei kerta kaikkiaan, että ei tämä niin kaheli ollutkaan. Tätä täytyy parannella. Ja niin mä sitten tein sitä runon, joka oli yli sen, mikä on kirjoitettu. Ja Jumala vei mun käteni, kuulkaa Raamatulle, ja käänsi sivua mun omalla kädelläni kohtaan, jossa lukee näin. Jos joku ottaa pois jotakin tämän profetian kirjan sanoista, niin Jumala on ottava pois sen osan, mikä hänellä on elämän puuhun pyhään kaupunkiin, joista tässä kirjassa on kirjoitettu. Ja mä jouduin kuulkoon sen eteen, että onko mulla Jumalan pelkoa vai ei. Ja kiitos Jumalalle, mä revin sen ruoan. Ja panin roskiin. Ja mä uskon, että siitä lähti liikkeelle se, että Jumala ilmestyi mulle pelastaa. Mutta kuulkaa, siellä oli yksi kuningas, joka leikkasi aina Jeremian kirjastakin sivuja ja heitti niitä sitten sinne hiilipannuun, jolla lämmitettiin. Se oli vähän samanlainen kuin pallokrilli. Sillä lämmitettiin huoneita siihen maailman aikaan. Ja
ottaa sinne, se temppas veitsellä palaa pois. Kuin monet meistä on semmoisia. Että me seuraamme Jeesusta vaan siinä, mikä sattuu sopimaan meille. Se ei myöskään ole Jeesuksen seuraamista. Sitten ei ainoastaan, että pysyy siinä opetuksessa, sillä se on hyvä alku, mutta siinä on yksi heikko kohta, ja se on se, että jos me vaan yritämme niin kuin niitä opetuksia toteuttaa, niin me huomaamme kovin pian, että tahto olisi, mutta ei voimaa. Meidän täytyy pysyä ei ainoastaan Kristuksen opetuksessa, vaan Kristus elämässä, jota hän synnyttää meidän sisäisessä maailmassa. Jeesus itse sanoi, että henki se on, joka eläväksi tekee, ei liha mitään. Sä et pysty noudattamaan Herran opetuksia, ellei pyhä henki sitä vaikuta sinussa. Pyhä henki vaikuttaa meissä Kristus elämään. Tää sanotaankin, että te aloititte hengessä lihassa, kun nyt lopetatte, niin meidän on pysyttävä siinä elämässä. Ei ainoastaan kerran tultava siihen, vaan sitten Kristus elämässä, että Herra saa jatkuvasti vaikuttaa meissä, siinä on pysyttävä. Jos te pysytte minussa ja minä teissä, Jeesus sanoi, sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Tämä on ihan toivoton tilanne, jos ei se Kristus elämä jyllää meissä. Ja se on aika iso haaste. Täällä Galattalaiskirjeessä Paavali oli tämän saman asian edessä ja se oli jo ihan epätoivossa. Hän halusi seurata Jeesusta. Hän halusi toteuttaa Jumalan tahtoa elämässänsä. Mutta hän itse kertoo täällä siitä asiasta Roomalaisten 7. luvussa. Tahto minulla kyllä on, mutta voima on hyvä toteuttamiseen. No hyvä, kun on tahto kuitenkin. Sitten kun ei ole tahtoakaan, niin peli on ihan menetetty. Nyt sitten hän joutuu niin epätoivoon, että hän sanoo, että minä viheliäinen ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista, joka ei siis pysty Herran opetuksia mukaan elämään. Mutta sitten hän riemastuu ja sanoo, kiitos Jumalalle Jeesuksen Kristuksen meidän Herran kautta. Niin minä siis tämmöisenä niin palvelen, mä nyt käännän tätä paremmalle suomelle, mielenlaadun puolesta Jumalan lakia. Nyt on kysymys siitä, mikä mielenlaatu meillä on. Ja luinkin jo jossain kohtaa, että niille, jotka elävät hengen mukaan, on hengen mieli. Ja siitä seuraa, että jos te lihan mukaan elätte, pitää teidän kuolema, jos te hengellä kuoletatte ruumiin teot, ne, jotka pyrkii sivuun siitä Jumalan pojan opetuksesta, Kristuksen opetuksesta ja apostolien, niin te saatte elää. Jeesus sanoi sen hyvin selvästi. Täällä, ja sitten tämä Raamattu sitten rupeaa olemaan lopussa. Täällä 15. luvussa sanotaan näin. Johanneksen evankeliumi. Jokaisen oksa minussa, joka ei kanna hedelmää, vanha käännös sanoo, hän karsii pois. Ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmää. Siitä tällä. Tuo karsin pois voidaan vähintäänkin yhtävällä syyllä kääntää, että oksa, joka ei panna hölmää, hän
nostaa ylös. Sen tähden, että viinipuun oksa, jos se makaa maassa, ei pysty kantamaan elämää. Ja kuitenkin jokaisen oksa minussa, Kristuksessa oleva, jos se on siellä maassa, se tarvii nostamista, että meidän sisäinen maailmamme nostetaan taivaallisiin, siihen Kristus-elämään. Ja hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmän. Ja sitten Herra sanoo, minä olen viinipuu, te olette oksat, viinisiäin, joka pysyy minussa, jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua ette ole mitään tehdä. Vauhti. Kristus elää. Paavali sanoi näin, nyt en enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Ei se tarkoita siltikään, että vieläkään täydelliseksi olisi tultu. Täydelliseksi tullaan vasta, kun saadaan nähdä Herran kasvoista kasvoihin, kun hän tulee oikein omansa. Sitten tuo Leifin vaivan virkamiehenkään voi sanoa, miten ihmeessä tuokin pääsi taivaaseen, kun se on kuin Jeesus. Joo. Jeesuksen seuraaminen on siis sitä, että me pyrimme Herran sanan, Kristuksen opetuksen ja apostolisen opetuksen mukaan elämään. Ja ymmärrämme, että me itse siihen pysty, vaan että me tarvitsemme Kristus elämän tänne sisällemme. Niin sitten meistä tulee Kristuksen seuraaja. Ja nyt se Paavali sanoo, niin minä nyt siis tämmöiselläni. Se tarkoittaa, että sä et pysty millimetrin verkkoa muuttamaan itseäsi paremmaksi kuin oot. Eikä edes millimetrin sadasosaa. Kristus vain voi sen tehdä, kun hän asuu sinussa. Nyt en elä minä, vaan Kristus minussa. Mutta se edellytti sitä, että se tämmöisenä, mutta mielenlaadun puolesta seuraa Jeesusta. Amen. Ja se toteutus tulee sieltä sitten, kun siitä Kristus elämässä. Puhuinkohan mä yhtään selvästi? Hei, ymmärsitkö sä kaikki? Kyllä. Sitten me rukoillaan.